Kaiken ikäisten nuorten kannattaisi kokeilla rohkeasti tätä, vaikka ei olisi millaistakaan lajitaustaa. Joo, mä oon samaa mieltä, että kaikkien, jotka vaan haluu. Kaikki, jotka haluu kokeilla jotain uutta. Joo, kaikkien. Mun mielestä oli tosi hauskaa ja kivaa. Tämä oli kiva kokemus ja tässä oli tosi paljon uusia juttuja. No on tosi hyvä fiilis ja kiva olla täällä. Yes. No mullakin hyvä fiilis. Mielestäni kivointa oli, kun kaikki kannusti toisiaan. Et pysty haastamaan itseään. Munkin mielestä kivointa oli haasteet.